Ykkösen. On maassa. Valmis paikoillenne, valmiit, ajaa! Ja nyt lähdettiin reippaasti yhtämään kierroksia. Ja nyt ei jotenkin meni tuonne aika pitkälle, mutta sillä oikein. Ja noin, meillä sähtiä puolikin. Henri käy sen sitten oikaisemassa. Joo, se pitäis. Henri käy oikaisemassa se puoli. No. Juuri näin. Ja tulee tuolta Vihdissä. Ja aika reippaasti käyttää autoa on vaatii vähän. Ja menee sinne ja siihen se putoaa. Siihen se putoaa. Ykkönen silmään, kakkonen, kolmonenkin. Ja vauhtia tarvitaan. Ja sinne jää ja akloneja ja nyt heitä tulee. Ja kun Julius tulee maaliin. Ja niinhän siinä kävi, että Julius menee neljänneksi. Tällä hetkellä kärkikolmikko on Markku Laatus 58.3, Heikki Matikainen 56.16 ja Henri Lukkari pitää tiukasti pronssisia 1.02. Ja sitten Jari Leino, nuhulimies, mistä mä sä Jari tulikaan? Turingen miehiä. Eikö Lopeen uupunut? Aivan oikein. Jari Leino on niitä Lopeen uupuneita nuhulimies. Ja erittäin suuresti traktorimies. Ja onko Paavo sulla nyt kello nollattuna? Huomio on alhaalla. Onko Jari valmiina? Hyvä. Valmis. Paikoillenne. Valmiit. Ajaa. Ja nyt lähdetään. Katsotaan pääseekö Jari jätä minuutin mitalleille. Siellä on. Joo, sinne kuule pitää osua. Hyvin osuu. Vielä taas. Noin ja nyt se lähtee siitä. Se on kyytissä. Kyllä tässä nyt sinne minuutin pintaan mennään. Markku Laatus Haapajärveltä johtaa tätä traktorin taitoiletti saa. Markku aikaa 5 ja 2. Jari Leino. Nuhulimies. Ja Suuster Leino. Ihan on aivan tarkalla. Mutta ei se aikaa tarkalla. Ja siinä jää. Se on loistava suoritus. Ja nyt annetaan ei tuntumassa kiinni. Antakaa yleensä aplodia. Lopettamies tulee nuhulista. Ja Jari tulee aikaan. Ja on maalissa nyt. Ei ihan yltänyt mitalleille. 1.07.43 oli Jari Leinon aika ja edelleen kärkikolmikko. Markku Laatus 58.3, Heikki Matikainen 56.16 ja Henri Lukkari, suuri yllättäjä. No ei se